tässä Miss Ruby, joka olisiko nyt ollut toisella yrittämällä maksimissaan kolmannella hoksaset, kun katselee ihmistä silmiin, tulee namia ja sitten kun noh. Ja Agata meni heti istumaankin. Mutta että Agata ja Ruby hoksasi heti, että mistä tässä jutussa on kyse. Eli nämä on hirmu hyviä siis tottiskoiria, agilitikoiria. Tosi täydellinen. Niin on. Hän sai siis kupletin juonesta kiinni. Joo. Välittömästi. Katsokaa nyt. Hän katsoo silmiin. Ja hän tietää sen, että ei nami tulee, kun katselee silmiin. Ja sama Agata. Mahtavia koiria. Niin on. Koti näille.